Aloitetaan tyttöjen vaatteista ja isot raikuvat aplodit heitä kannustaa tänne lavalle. Nämä uudet Frilla-uutuudet ovat tulleet täydettämään kukkuun klassista ja tyylikästä mallistoa. Frilla-pomperista tuli uusi helmityttöjen valjukoimaa. Ihanat Frilla-hihat tuovat asmakokonaisuuteen ripauksen tyttömäisyyttä ja pomperi voi yhdistää leggingsin tai uuden hulmaan flowhameen kanssa. Koska Frilloja ei voi olla rakastamatta liikaa, niin kukkuulta on saatavana myös kaunis Frilla-olkainen Rix-teepaita. Annetaanko isoja aplodeja hei! Hienosti te esiinnytte, vautsi! Ja pojat onkin täällä jo hienosti heti valmiina, isot aplodit heille! Poikien päällä nähdään jo viime kaudelta tutuksi tulleita cute bänejä sekä nyt uutuutena cute pantsi. Ripopantsit ovat olleet lasten kestosuosikki, joten tästä on johtuen Kukku halusi tehdä uudet pantsit kuupeista tutuilla leikkauksilla. Cute-bägien kanssa on yhdistetty rennon Style Glow-paita, josta tuli heti monien lasten ja aikuisten suosikki. Menkää vaan vielä kun menette niin hienosti, hyvää! Ja me kannustetaan. Hyvä! Kiitoksia, te olette tosi hyviä. Kukkuun osasto löytyy täältä myöskin tänään osastolta 6C48. Ja siellä on messujen ajan käynnissä tämmönen lahjakortti. Se ei enää juontajaa tarvita, kun he tietää miten tää homma hoituu. Tässä nähdään mainion ihania vaatteita. Annetaan Aarolle, Topille ja Emilille isot aplodit. Aaron päältä nähdään tämmönen motion teepaita, keltainen frames pyöreät shortsit musta. Ja Topiaksella on frames-koppi valkoinen ja frames trikoo housu ja saattelemana. Niillä on päällä myöskin mainio vaatteita, eli Helmillä on tämmönen frames maximekko ja Violalla sitten motion trikoo-mekko keltainen. Ja nää on myöskin 95% KOT-sertifioitua luomupullillaa ja 5% elastaa. Ja tehdäänkö Helmi ja Viola, teettekö se vielä tässä nähdään tämmöstä ihanaa parrot-kuosia. Ja Pirte ja Papukaija kuosien luomuvilla teepaita ja sitten mekko. Ja viimeisenä tai vähäisimpänä tulee vielä Eirak ja annetaan Eirallekin isot aplodit. Hänellä on tämmönen Oslo Baudi dress parrot-kuosilla. Ja luomukuvilainen Papukaija kuosinen pitkähihainen mekko, runsashelmainen malli taskulla ja kauniilla harmaalla musettikoristeella. Ja annetaan isot aplodit, Helene on niin mahtavasti täällä, aivan tosi upeeta. Näin niitä suomalaisia tähtiä syntyy. Kiitoksia paljon, isot aplodit heille vielä. Hyvä Eira. No niin, kato, sieltä tulee. Herra jestas, täällä hausataan ihan breakdanceakin aika hienoa. Laitetaan kaikki vähän tää tahtiin käsiä. Tämän päivän osalta muotinäytös oli tässä. Ja seuraavan kerran muotinäytös on huomenna kello 13. Kertokaa kavereille. Eli täällä nähtiin tosissaan tänään ihanien lapsien esittelemänä Metsolan, Kukkuun, Mainion ja Flaan vaatteita, meidän suosituimpia ja sekä kevään uutuuksia. Isojen aplodien saattelemana kiitämme muotinäytöksestä kaikkia paikalla olleita.